Teillä on varmaan se oma tulokulma tähän asiaan, niin siitä mieluusti nyt kuullaan. Ja siellä Liisa onkin siellä pöydän päässä, niin jos Liisa Pietola aloittaa sieltä. Ole hyvä. Kiitos ja kiitos paljon kutsusta tulla tänne tänään puhumaan äärimmäisen tärkeästä asiasta, eli elinympäristöistä ja ekosysteemipalveluista. Ja täytyy sanoa, että maaperätutkijana ja viljelijänä ja 7 vuotta nyt MTK:ssa toimineena, niin tämä on suuri ilo tosiaan tänään yhdessä pohtia tätä, miten päästään tästä eteenpäin, koska todella tämä luonnon monimuotoisuus ja ekosysteemipalvelut ovat elintärkeitä meille kaikille. On todettu ruoka, puhdas vesi, toisaalta pölyttäjät, ja nämä kaikki ovat nimenomaan tätä elinympäristöjen vaalimista ja luonnon monimuotoisuuden kanssa työtä tekemistä. Ja nimenomaan maa- ja metsätaloustuottajat, maa- ja metsätalousharjoittajat, hehän ovat luonnon kanssa jatkuvasti tekemisissä. Luonto on meidän partneri, me teemme yhteistyötä luonnon kanssa. Ja äärimmäisen tärkeää on, että ekosysteemipalvelut toimii. Ne auttavat meitä ja me autamme ekosysteemipalveluja. Eli mehän tuotamme monia ekosysteemipalveluja. Ja kun tänään esimerkiksi on ollut puheena, että ajureina tähän biodiversiteetin heikentymiseen on maankäytön muutos ja ilmaston muutos ja kulutusasiat, niin haluaisin korostaa sitä, että näihin kahteen ensimmäiseenhän meillä on valtava ratkaisumahdollisuus. Eli maankäytön muutos, miten me saadaan se maaperä kasvamaan ja tuottamaan meille ruokamme ja biomassamme kestävällä tavalla. Siinä tiellä me haluamme olla. Ja toisaalta meillä on tämä ilmastonmuutos ja kaksoisrooli, koska maankäyttösektorit nimenomaan pystyvät myös sitomaan sitä hiilidioksidia toistenkin edestä. Ja miten me voidaan tällä tiellä sitten edetä niin, että me voidaan hillitä ilmastonmuutosta ja sopeutua sitten toisaalta järkevällä maankäytöllä siihen, niin siinä meillä on todella tekemistä. Ja kuten ministerikin viittasi, niin rahoitustahan tarvitaan. Tämä on yhteinen asia. Me tunnemme vastuumme ja haluamme edistää asioita, mutta meillä on juuri uusi CAP-maatalouspolitiikan reformi tulossa ja sehän ei hyvältä näytä se rahoituskuvio siellä. Eli todella, todella näitä vaikutuksen paikkoja tässä vielä on yhteistyötä. Kiitos. Kiitos Liisa. Seuraava Liisa, jatkaa. Joo, kiitoksia. Mä oon tosiaan WWF Suomen pääsihteeri ja työstäni ja koko meidän WWF Suomenkin työstä, niin noin puolet on sitten näissä globaaleissa asioissa, että siinä kun olemme suomalaisten ihmisten ja luonnon puolustaja ja hyvinvoinnin puolustaja, niin myöskin koko globaalin maailman puolustaja. Mä käsittelen tätä aihetta niin kuin inhimilliseltä näkökannalta ja sitten lyhyesti niin kuin liiketalouden näkökulmasta ja sitten politiikan näkökulmasta, eli että miten Suomella sitten tässä tilanteessa menee. No jos ajatellaan tätä ihan inhimilliseltä näkökannalta, niin me ollaan tänään jo monta kertaa kuultu, että tuo luonnon monimuotoisuus ja luonnon hyvinvointi, niin se on niin taloudellisen toiminnan kuin myös inhimillisen ja meidän ihmisten sosiaalisen toiminnan lähtökohta. Me ei pärjätä, jos luonto ei voi hyvin. Me kuulutaan yhteen. Ja nyt, jos tämä kehitys menee samalla tavalla kuin on tähän saakka mennyt, eli jos otetaan suomalaiset esimerkiksi, niin jos kaikki maapallolla eläisivät niin kuin suomalaiset, niin me tarvittaisiin 4 maapallon resurssit tyydyttämään meidän tarpeet. No tämähän tulee vain lisäämään huonovointisuutta, epätasa-arvoisuutta. Ja ensimmäisenä se kohdistuu esimerkiksi niihin ihmisiin, jotka ovat hyvin herkästi heidän elämänsään kiinni luonnossa, joista ovat esimerkkinä alkuperäiskansat tai sitten tuolla eteläisellä pallonpuoliskolla elävät kaikista köyhimmät ihmiset. Mitä me ihmiset kuitenkin perimmiltään täällä maapallolla halutaan, niin se on onnellisuutta ja hyvää elämää. Ja tämä nykyinen trendi vie meitä täysin toiseen suuntaan. Nyt lyhyellä aikavälillä saattaa näyttää siltä, että meidän ihmisten hyvinvointi täällä lisääntyy, mutta näinhän ei ole. Tutkimusten mukaan niin tietyn tason jälkeen, kun bruttokansantuote nousee, niin enääpä ei se onnellisuus ja hyvinvointi nouse. Ja esimerkiksi UK:ssa jo 80% ihmisistä on sitä mieltä, että hallituksen pitäisi siellä keskittyä lisäämään ihmisten hyvinvointia eikä bruttokansantuotteen nousua. No mitä tämä sitten tarkoittaa tuohon liike-elämään? Niin itse asiassa niin näyttää siltä, että kyllä niin kuin yritysmaailmassa pitäisi uudestaan miettiä se, että mikä on yritysten perimmäinen tarkoitus, onko se osakkeenomistajien voiton maksimointi kvartaalitalouden puitteissa vai onko siinäkin sitten tämmöinen yhteiskunnallinen yrittäjyys ja hyvinvoinnin tuottaminen niin pidemmälle kantava voima. Jolloin yrityksissä kanssa tässä tilanteessa niin tarvitaan todella niin kuin radikaaleja innovointeja. Suomessahan on tämä kestävän kehityksen sitoumus, joka on sinänsä hyvä, mutta siellä yritykset ovat
tehneet semmoisia pieniä yksittäisiä tekoja, kun tarvitaan isoa transformaatiota, isoa muutosta. Et nyt kaikki asiat on pois opittava siitä, että mihin vaikka liiketalous tällä hetkellä perustuu. No sitten vielä kolmantena tämä meidän julkinen sektori, niin kyllä nyt vaan politiikassa on myönnettävä se, että on täysin menty pieleen, on epäonnistuttu. Ja Suomessahan luonnonvarojen tuottavuus esimerkiksi, se on puolet eurooppalaisesta keskiarvosta. Eli se, että miten meidän nyt on esimerkiksi elinkeinopolitiikka, niin se on perustunut pitkälti niin tämmöiseen niin kuin bulkkituotantoon ja alehinnoitteluun, kun pitäisi keskittyä laatuun ja nostamaan vaikkapa meidän metsien niin, käytössä niin jalostusarvoa mahdollisimman korkealle, vähemmästä enemmän. Et katsoisin, että tuossa politiikassa ylipäänsä niin pitäisi niin olla paljon rohkeampia, ja täällä on tullut esimerkkejä siitä, tehdä täydellinen ekologinen verouudistus ja miettiä sielläkin sitä, että mikä tuottaa hyvää pitkällä tähtäimellä. Siinä lyhyesti kolme. Kiitos Liisa, ja sanoitkin Mikolle vähän syötettä tähän yrityspuoleen. Ole hyvä Mikko. Kiitos Liisa, oikein hyviä ajatuksia. Me tosiaan ollaan FIPSissä, edistetään yritysten vastuullisuutta ja kestävää kehitystä. Eli miten kestävä kehitys toteutetaan yritysmaailmassa, ja se on meidän tulokulma myös tähän biodiversiteettiin ja luontopääomaan. Meillä on noin 300 jäsentä, joista on 200 suurehkoja yrityksiä, eli tavallaan niiden vaikuttavuus on aika suuri, jos me saadaan kääntämään suunta toiseen suuntaan. Miten me käytännössä ollaan tehty tällä puolella on lisätä yritysten tietoisuutta niiden vaikutuksistaan luontoon ja myös riippuvuuksista luontoon. Kysymyksessä on ollut biodiversiteettikoulutus, jota on tehty yhteistyössä ympäristöministeriön ja Syken kanssa. Sitä on käännetty enemmän ehkä tällaiseen luontopääoma-tyyppiseen ajatteluun, jolla yritykset itse voivat arvioida sitä, että minkälaisia riippuvuuksia ja uhkia ne aiheuttavat luonnolle. Työ on hyvässä vauhdissa, sitä varmasti jatketaan. Onko se vauhti riittävän nopea sen valossa, mitä me tänään ollaan kuultu? Ei varmasti. Sitäkin pitää vauhdittaa. Ja toinen asia, että onko riittävää se, että asiat tiedostetaan vai niille tehdään jotain. Ja yhdyn täysin tuohon Liisan sanomaan kommenttiin, että yksittäisiä hyviä tekoja on paljon ja se on ihan hyvä esimerkillisesti, mutta taas tavallaan tämmöinen kokonaisvaltainen tarkastelu siitä, miten vaikutus luontopääomaan on pitkällä tähtäimellä, niin on aika lailla puuttuva vielä. Ja siihen on välineitä. Jos ajattelee jotain pieniä valon pilkahduksia siinä, miten yritykset suhtautuvat näihin asioihin, on ehkä se finanssimarkkinoiden käännös. Ilmastonmuutoshan on iso asia, mutta myös rahoitussektorin toimijat, pankit, sijoittajat, välittäjät, ottavat jo myös muita luontoasioita huomioon, eli myös biodiversiteetti on siellä huomioon. EU-stahan on tullut tämä kestävän rahoituksen paketti, ja siellä pilkahtelee satunnaisesti luonnon monimuotoisuus, joskin hirveän vahvasti ilmastonmuutoksen tavallaan jäljessä. Ja tästä päästään ehkä yhteen keskusteluun, että mitä voidaan ottaa opiksi tässä luonnon monimuotoisuuden edistämisessä, esimerkiksi ilmastonmuutoskeskustelusta ja lajien säilyttämisestä. Eli lajeistahan me ollaan kuultu, että Suomessa on monta hyvää tarinaa, myös ikäviä tarinoita, mutta voidaanko jollain tavalla tämmöinen hirveän abstrakti biodiversiteettikäsitys saada menemään yritysmaailmaan tällaisten välineiden kautta? Ja se on sellainen asia, mitä me pyritään tekemään. Kiitos. Eli valoa pilkahteli siellä rahoituspuolella ja muualla, mutta hei, tänään on puhuttu paljon alkuperäiskansoista ja hienoa, Jan, kuulla vähän sun näkemyksiä tähän. Kiitos. Joo, minun nimi on Jan Sajets ja olen saamelaiskäräjien jäsen. Sanon nyt, että puhun siis omia mielipiteitä enkä saamelaiskäräjien tämmöistä yhteisesti hyväksyttyä linjaa. Olen itse kotoisin Inarista, enkä ollut, joo, ja nykyään asun etelässä. Tässä on kuultu kyllä aamulla älyttömän hyviä puheenvuoroja, todella hyviä esiintyjä. Tässäkin kolme todella hyvää palopuhetta ennen minua. Mä en ollut valmistautunut noin hyvään puheeseen ollenkaan. Se on ihan oikein, tämä pitääkö olla dialogia? Kyllä, ja mä ajattelin, että minä tuun tähän enemmän housut kintuissa pommitettavaksi. Ja
Mutta se kysymys, minkä esitit, että miten elinympäristöjen heikkeneminen vaikuttaa alkuperäiskansojen elinvoimaan tai miten se vaikuttaa meihin saamelaisiin, niin voi sanoa, että se riippuvuus on hyvin suora, että saamelainen kulttuuri on täysin riippuvainen luonnontilaisesta luonnosta. Ja käytännössä semmoinen luonnontilainen luonto, niin sehän on semmoinen koskematon ja monimuotoinen, josta täällä nyt on kyse. Mutta sitten se, että mitä me voimme vaikuttaa, se olisi kysymyksen yksi osa, niin emme me voi. Me emme voi. Meillä on yksi asia, tai meillähän on monta perinteistä elinkeinoa, jotka on täysin riippuvaisia luonnosta. Kalastus, poronhoito, metsästys. Ja kaikissa on omat ongelmansa ja osittain itse aiheutettuja, mutta sitten myös niin suuret ne muut vaikutukset, että jos otetaan esimerkiksi poronhoito, niin sehän on semmoinen, joka kuluttaa luontoa, se toivon mukaan syö vain sen, minkä kasvaa luonnossa silloin tiettynä vuonna. Mutta poronhoitajat eivät voi vaikuttaa siihen, että paljonko se kulutus on, koska sitä muuta maankäyttöä on niin valtavasti. Ja se aiheuttaa sen, että jos poronhoitajat siinä kohti sitten antaa periksi, että no niin, vähennetäänpäs poromääriä, että meidän luonto nyt palautuisi ja laitumet elpyisi. Mutta siinä käy sitten niin, että se muu maankäyttö toteaa, että katosi, että poronhoito oli syyllinen tähän niin sanottuun ylilaiduntamiseen ja lisätään sen intensiteettiä. Ja tämä on nähty monet kerrat. Ja tämä on ongelma, jonka kanssa me painitaan, mutta josta me ei voida käytännössä edes puhua julkisuuteen, koska ne argumentit käytetään meitä vastaan poronhoidossa. Ja sitten kalastuksessa on ongelmansa, kullan kaivuu ja sitten turistikalastus. No, saamelaiset kalastaa itsekin. Teno-sopimus on ollut nyt tapetilla viime aikoina ja siinä on semmoinen kummallisuus, että saamelaisten kalastusta, perinteistä kalastusta on vähennetty rajusti, vaikka samalla turistien kalastusta on lisätty rajusti. Ja uusia oikeudenomistajia on lisätty jopa tässä viimeisessä sopimuksessa. Mutta tämäkin on semmoinen, mihin saamelaiset ei kauheasti voi vaikuttaa. Se perinteinen on sillä tietyllä intensiteetillä ja sitten on ne kaikki ympäristöuhat, jotka uhkaa pilata vedet ja sitten merten ylikalastus uhkaa lohia merissä. Mutta joo. Kiitos. Minä en tässä vaiheessa. Kiitos. Kiitos. Ennen kuin päästä yleisön ääneen, niin panelisteilta ihan lyhyesti kysyisin. Meillä oli otsikko, jossa sanottiin, että kehotetaan toimintaan. Osa teistä jo vähän kertokin, mitä actionia voisi tehdä. Mutta panelisteilta vielä ihan lyhyesti. Mitä actionia te voitte tehdä asian eteen ja sitten päästetään yleisön ääneen. Ja aloitetaan. Sä vähän jo, Jan, tuossa kerroit. Mutta voidaan aloittaa. Sekoitetaan vähän pakkaa. Aloitetaan nyt näin, että Jan aloittaa ja siitä eteenpäin. Joo, kiitos. Minähän olen kovasti yrittänyt puolustaa esimerkiksi Inarin metsiä, että ne säilyisi talvilaidun käytössä Inarissa ja että poronhoito hyötyisi siitä, koska siitä tulee monia seurannaisvaikutuksia, jos niitä ei suojella. Ja tällä hetkellä metsätaloutta harjoitetaan semmoisella tavalla ja semmoisella intensiteetillä, vaikka se nyt on sopeutettu siitä, mitä se on joskus ollut, niin se tuhoaa. Se aiheuttaa käytännössä vain haittaa muille. Työtä se ei tuo juuri ollenkaan. Ja no, ehkä kymmenkunta henkilötyövuotta, mutta siellä on monta sataa ihmistä matkailussa, poronhoidossa, jotka kärsii metsätalouden vaikutuksista. Mutta se on jotenkin vaan niin isänmaallista, että se pitää hakata ne metsät pois, että oli se sitten ilmastolle hyödyllistä vai ei, mutta ei se ilmastollekaan ole hyödyllistä. Että käytännössä mitään tutkimustuloksiakaan ei ole, jotka tukisi, että metsätaloutta kannattaisi harjoittaa Inarissa tai pohjoisessa. Mutta henkilökohtaisesti olen yrittänyt vähentää lihansyöntiä,
kerään roskia joskus öisin pihapiirillä Tampereella, kun ihmiset katsovat, mikä hiippari se on, joka kerää roskia jos päivän aikaan. Varsinkin silloin, kun on lumet sulanut, niin ne näkyy hyvin. Se ahistaa, mutta lyhyesti. Kiitos, ja hyvin konkreettisia toimia. Sitten Mikko. Joo, pyritään saamaan ihan konkreettisia eri esimerkkejä yritysten kanssa. Tässä on puhuttu aika korkealla lentokorkeudella siitä, että on kestävän kehityksen periaatteet ja biodiversiteetti ottaa huomioon, mutta ihan mikä meitä ilahduttaa on keisejä. Viimeaikaisena yhteistyöhankkeina on Valio ja Lidl on ollut sellaisia toimijoita, jotka on nimenomaan tehnyt studin siitä, että miten biodiversiteetti näkyy ja vaikuttaa meidän toimintaan. Niitä on useampiakin. Ja ehkä sellaisia, jotka eivät välttämättä ole näitä perinteisiä vastuullisia yrityksiä, vaan muut toimijat, jotka niin kuin ottavat tämän asian vakavasti ja kertovat toimitusjohtajan suulla, että tämä on tärkeää meille ja tämä tulee muuten näkymään meidän tuotteissa ja palveluissa. Kiitos. Kiitos, hyvin konkreettista. Ja sitten Liisa. Joo, kiitos. Voisin ottaa esimerkiksi nämä ihmiset, kun me ollaan kansalaisjärjestö niin me halutaan tehdä kaikkemme, että me saataisiin ihmiset niin täällä Suomessa kuin myöskin muissa maissa WWF-toimistoissa niin villintymään. Eli me ollaan aloittamassa nyt globaalisti iso biodiversiteettikampanja siitä, että miten luonto tekee meille ihmisille hyvää ja miten me kaikki sitä tarvitaan. Ja tämä tarkoittaa sitä, että me haluttaisiin tästä nyt siis movement, semmoinen iso semmoinen suunnanmuutos. Ja myöskin nimenomaan tämä kohdistuu niihin ihmisiin, jotka eivät ole nyt tässä salissa, jotka eivät ole näitä tietoisia. Eli niihin, joita tämä itse asiassa luonnon monimuotoisuus ei sinänsä, joilla se ei ole iholla, niin kuin se monilla meistä on. Eli niin kuin mä välillä sanoin, että keinoja kaihtamatta, jolloin silloin puhutaan luonnon vaikka terveysvaikutuksista tai sitten taloudellisista vaikutuksista, jotta tämä luonnon monimuotoisuuskriisi saadaan todellakin niin kuin kääntymään toiseen suuntaan. Ja sitten vielä näistä ihmisistä, niin meidän yksi pääfokus on nuoret. Me ollaan vielä Suomen johdolla meidän organisaatiossa allekirjoitettu sitoumus tuon YK:n biodiversiteetti Aichi Target 1 kanssa. Eli me myös globaalisti niin tehdään mielettömästi nyt tulevina vuosina töitä nuorten kanssa. Ja näissä kaikessa niin kuin erilaisten yhteistyökumppaneiden kanssa. Esimerkiksi me ollaan globaalin partioliikkeen kanssa nyt tehty sopimus. Partiolaisethan on tuolla luonnossa ja heitä on todella paljon myöskin. Et me saadaan niin kuin tämmöisessä ei-formaalissa koulutuksessa, niin sen kautta nuoria kiinni ja sitten myöskin ihan niin kuin formaalin koulutuksen kautta. Mutta mitä mä sanoisin, mä teen kaikkeni, että juuri ne ihmiset, joita ei nyt monimuotoisuus kiinnosta, niin villintyisivät siitä kuitenkin. Ihana tämä villintyminen termi. Sitten Liisa. Joo, kiitos. Minä puolestani MTK, me haluamme tosiaan tuoda sitä tietoa ja niistä paremmista käytännöistä, joita me otamme jo käyttöön ja haluamme ottaa käyttöön ja kehittyä, miten me voidaan tehdä asiat paremmin. Me olemme laatineet ympäristölupaukset, joilla pyrimme viestimään paitsi meidän viljelijöille, mutta myös laajemmin yhteiskunnalle niistä kaikista asioista, jotka ovat itse asiassa kiinni tässä luonnon ympäristön asioissa. Eli esimerkiksi tämä luonnon monimuotoisuus, niin se on hyvin paljon kiinni monissa eri asioissa meidän toiminnoissamme. Me haluamme viestittää tästä, kuinka monivaiheinen kokonaisuus tämä on ja tämä aikajänne, mikä vaikuttaa kovasti, että me ymmärtäisimme siellä pellolla ja metsissä, mutta laajemmin sitten yhteiskunnassa ja myös päättäjät tämän kokonaisuuden. Ja todella haluamme puolustaa tätä tietoa ja teknologiaa ja ottaa sitä käyttöön mahdollisuuksien mukaan. Ja tietenkin sitten kuluttajavalintaa myös, eli sitä oikeaa tietoa, mitä oikeasti me teemme ja itse tutkijana myös, niin yritän katsoa sitä datan perään, että se viesti on niin kuin oikea, koska olen aina sanonut, että luonnon kanssa täytyy olla rehellinen. Se vie niin kuin perille ja kestävän kehityksen, kun olemme luonnon kanssa rehellisiä. Eli olkaamme rehellisiä ja villejä. Mutta nyt annetaan yleisön tässä välissä kysyä. Onko meillä toista toimivaa mikrofonia nyt, jos sitä? Joo, oikeasti, että siihen vaihdettiin vähän latinkia. No niin, oliko siellä Sauli taisi heti ekana ehtiä? Ihan hyvä, nouskaa vaan seisomaan, niin on helpompi sitten tuoda mikrofonia. Ja sitten siinä oli seuraava jo siinä herrasmiestä tuolla kulmassa. Joo, kiitos. Sauli Rouhinen ja Ekosäätiössä eläkkeellä ympäristöministeriöstä. Liisa Rohveder mainitsi kestäväkeisen yhteiskuntasitoumuksia, että yritykset ovat tehneet pieniä sitoumuksia. Ja tässä on tietynlainen juuri tämä
järjestelmämuutoksen ja yksittäisten pienten muutosten niin kuin kytkemisen ongelma keskeistä. Kuinka saadaan kestävyysmuutoksia aikaan ruokajärjestelmässä, liikennejärjestelmässä, energiajärjestelmässä, asumissa ja rakentamisessa ja niin edelleen. Nyt tässä kestäväköisen yhteiskuntasitoumus, jota toivottavasti kaikki tuntee hyvin, sen on yli 800 sitoumusta tehty. Ja monet niistä sitoumuksista käsittää esimerkiksi monta sataa työpaikkaa ja eli tuhansia työntekijöitä tai toimihenkilöitä ja niin edelleen. Koko tämmöisen transitioajattelun kestävyysmuutos tai kestävyyssiirtymäajattelun ja sen hallinnan ideana on se, että alussa kokeillaan, tehdään mahdollisesti niin kuin hyvinkin pieniä askeleita. Sitten tarvitaan semmoinen kehikko, kehystäminen, ja tämä yhteiskuntasitoumus, jota Suomessa on tehty, se on ainutlaatuinen maailmassa, eli tiedetään, mihin yhdessä pitäisi pyrkiä. Mutta tämä sitten yksittäisten toimijoiden niin kuin julkisesti kertomaan, että mihin he ovat sitoutuneet, se on tärkeää, koska kaikki muut tietää, mihin muut ovat sitoutuneet. Seuraavana vaiheena tulisi olla klusteroituminen. Siis sellaisten järjestelmätasoisten niin kuin porukoiden kokoaminen, jotka yhdessä saa sen aikaan, tai järjestelmätason muutoksen. Eli yksittäinen yritys ei välttämättä saa, vaikka olisi kuinka merkitsevä tekijä. Mutta toivotaan, että nämä järjestelmätasolle niin kuin pyritään, ja siihen tarvitaan nämä yhteiset muutokset. Täällä tänään aamupäivällä kerrottiin hyvin, että mitä biodiversiteetin osalta pitää tehdä. No niin, otetaan tästä, ainakin Liisat halusi tähän. Otetaan napakoita kommentteja, niin heitä sitten vielä. Kiitos. Haluan kiittää tästä todella tästä, minkä olen ymmärtänyt, että olet perustamassa tätä Suomen kestävän kehityksen yhteiskuntasitoumusta ja sitä kautta tätä, näitä toimenpidesitoumuksia. Eli tämä on äärimmäisen hieno asia. Ja täytyy sanoa, että nämä meidän ympäristölupaukset, jotka MTK on nyt julkistanut, niin me sitoudutamme ne meidän kentän kanssa nimenomaan tämän Suomen kestävän kehityksen toimenpidesitoumuksen kautta. Eli se on äärimmäisen hyvä foorumi valjastaa ja jalkauttaa näitä asioita. Ja täytyy vielä sanoa sen verran, että näitä kestävän kehityksen sopimuksia on tosiaan tullut tehtyä, ja meilläkin on vielä 2014 tehtiin myös tämä ensimmäinen sitoumus, ja siellä oli tosiaan yhteisen hyvinvoinnin puolesta, ja siellä nimenomaan mainistoimme näitä ekosysteemipalveluja, että, eli yritetään viedä tätä tärkeää sanaa eteenpäin. Mutta haluan noterata kyllä tämän kiitoksella teille. Kiitos. Hyvä, kiitos. Ja Liisa. Mä halusin kanssa kompata, mitä sanoit siinä, että me todellakin niin kuin tarvitaan täällä Suomessa, niin kuin myöskin muualla, niin sellaista niin kuin rohkeutta yrittää ja kokeilla ja epäonnistua, ja sitten taas yrittää uudestaan, eikä yhtään noloa epäonnistua ja tehdä virheitä, vaan sitten aina vaan ponnistaa siitä uudestaan. Ja siihen semmoista kannustamista myöskin, koska muutenhan ei tämmöistä isoa transformaatiota tapahdu. Ja sitten vielä niihin sitoumuksiin, niin todellakin siellä niin kun tarvittaisiin nyt sitä, kun siellä on erilaisia sitoumuksia, niin sitten, että niitä jotenkin koottaisiin yhteen ja tehtäisiin myöskin niistä sitten kansallisia sitoumuksia siitä, että esimerkiksi niin vaikka vesivastuusitoumus, joka on siellä yhtenä, että eri toimialat niin kun lähtee mukaan, tekee vesivastuusitoumuksen, jolloin tapahtuu sitten se iso, koko toimialaa koskettava transformaatio. Niitä siellä tarvitaan. Kiitos ja hyviä itse siinä kestävän kehityksen koordinaatioverkostossa, niin hyviä viestejä. Tämän tyyppisiä siellä just pohditaan. Kiitos, hyviä viestejä sieltä. Joo, Stig Johnson luontopalveluista, ja mun kommentti on ehkä vähän globaalilta puolelta, koska mä oon viimeistä vuotta ollut Maailmanpankissa. Mulla on 4 pointtia oikeastaan. Yksi on tämä luonnon ja ekosysteemipääoman huomioiminen talouspoliittisessa päätöksenteossa. Yksi. Eli tarvitaan signaaleja, jotka paremmin kuvaa kehitystä kuin bruttokansantuote, ja sellaisia indikaattoreja on jo syntynyt. Mä just äsken tänä vuonna on julkaistu tämä Changing Wealth of Nations, joka katsoo kokonais, myös luonnonpääomaa osana kokonaisvarallisuutta maissa. Toinen liittyy tähän köyhyys, maankäytön muutokset ja maatalous. Että köyhimmissä maissa 47% kokonaisvarallisuudesta on luonnon pääomassa tai ekosysteemipääomassa. Ja maankäytön muutoksethan on suurimmat köyhissä kehitysmaissa, jos myös globaali biodiversiteetti on merkittävin. Eli tarvitaan muutosta siihen maankäyttöön, maatalouteen. Me tiedetään, että on noin 1/3 nykyisestä kokonaismaankäytön pinta-alasta on maankäytön tai maatalouden, tehokkaan maatalouden ulkopuolella. Eli tehostamalla tätä voidaan edetä. Se parantaa myös köyhyyttä. Köyhyys vaikuttaa
väestön kasvuun ja sitä kautta kulutukseen. No, kolmas pointti oli se, mitä Mikko on käsitellyt jo, ja se liittyy yksityissektorin niin kuin arvoketjuihin. Mutta neljäs ehkä liittyy tähän pohjoismaiseen aspektiin, ja se on maankäytön suunnittelu, siis hierarkkinen, lakisääteinen maankäytön suunnittelu. Sitä ei ole monessa muussa maassa kuin Pohjoismaissa ja joissain Euroopan maissa. Jos me halutaan yhteensovittaa kaikki nämä odotukset, maankäyttö, ilmastonmuutos, luonnon monimuotoisuus ja niin poispäin, niin me tarvitaan lakisääteistä maankäytön suunnittelua, ja se on globaalitasolla sellainen asia, jota mun mielestä Pohjoismaat pitäisi tehokkaasti ajaa kaikilla foorumeilla. Muuten tästä hommasta ei koskaan tule mitään. Kiitos, tässä oli oikein hyvä laaja kommentti. Mä luulen, että täällä on varmaan, täällä on vielä muita, kun otetaan hyvin napakat vastaukset tästä. Aloitetaan vaikka Liisa Rovender oli, niin sen näköjään halusin puhua. Joo, kiitos. Ja tuossahan juuri semmoisena sateenvarjona on nämä SDGt. Ja sillä tavalla, että jos ajatellaan vaikka meidän nyt uutta hallitusta, joka tulee olemaan todella kriittisessä, tärkeässä roolissa siinä, että mihin me Suomessa mennään, miten me tullaan näistä asioista selviytymään, monimuotoisuuskriisistä ja ilmastokriisistä, niin uudessa hallitusohjelmassa kaikki tavoitteet pitäisi peilata niiden SDG-tavoitteiden mukaisesti. Että ne on kaikki, mitä me tehdään, on yhden maapallon rajoissa. Juuri nämä sun asiat esimerkiksi, niin liittyy siihen ja voitaisiin siihen implementoida. Kiitos. Ja toinen Liisa vielä. Ja. Ihan nopeasti. Todella kiitos tästä puheenvuorosta. Ja niin, nimenomaan tämä, että tehostaminen ei ole pahasta, vaan se on hyvästä, kun se tehdään järkevästi ja kestävästi. Eli tässä on yksi sellainen käsite, jonka meidän pitäisi ymmärtää yhdessä, koska se herättää ristiriitoja. Kiitos. Täällä puolella ainakin oli vielä. Niin, siellä Anneta oli heti ensimmäisenä melkein. Anteeksi, siellä oli melkein ensimmäisenä. Oli tuossa Karva, kun hän oli melkein ensimmäisenä siinä, kun Joo, kiitos. Mä oon Saara Umar nimenkin Kirkkonummelta niin kuntapäättäjänä. Ja nyt tässä on käsitelty aika paljon tätä kansainvälistä tasoa, tätä yksilön tasoa ja yritysten tasoa, mutta mä haluaisin tuoda tähän keskusteluun myös kunnat. Et mehän tehdään, Kirkkonummellahan meillä esimerkiksi aivan upea luonto, ja meillä on aika hyvät edellytykset tehdä siis hyviä päätöksiä siellä, siis on monimuotoista turvaavia päätöksiä esimerkiksi maankäytön suhteen. Mutta kunnissa laajemmin tehdään näitä tällaisia hyvin voimakkaastikin monimuotoisuuteen vaikuttavia päätöksiä hyvin erilaisilla resursseilla, ja tätä keskustelua lähestytään edelleen tosi paljon vastakkainasettelujen kautta. Käytännössä päättäjille ei tuoda tällä hetkellä minkäänlaista tietoa näihin kysymyksiin liittyen, mikä olisi siellä, mitä tarvittaisiin. Ja myös kuntien päätöksenteko on nykyään, siellä on enemmän sitten valtaa myös tehdä niitä päätöksiä. Ja samalla tämä ilmastonmuutoksen torjunta on tosi hyvin lyönyt läpi myös kunnissa. Niin minkälaisia keinoja meillä olisi tähän päätöksentekoon ja tämmöisen monimuotoisuuden turvaamiseen sitten täällä kuntatason päätöksenteossa? Esimerkiksi vaikka tällaisen nyt hiilineutraalien kuntien verkosto on yksi esimerkki tästä ilmastonmuutoksen vastaista työstä. Niin olisiko joku semmoinen monimuotoisten kuntien verkosto esimerkiksi yksi semmoinen tapa? Miten te näette tämä asia? Kiitos. Tämä oli hyvä tosti kuntotasolla. Yksi muuten termi, tänään ei puhuttu luontopohjaisista ratkaisuista. Sehän on myös yksi, missä nyt on vaikka käynnissä semmoinen tutkimushanke meillä, missä mietitään tämän termiä ja sitten sitä alueellista työtä. Mutta kuka haluaa? Haluuko joku tähän nyökyttelyä? Liisa. Niin. Kiitos. No jos ajatellaan luonnon monimuotoisuutta ja kuntia, niin ihan tulee mieleen puistot ja ympäristöt, että sinnehän voidaan vielä laajentaa kovasti tätä kasvivalikoimaa. Että esimerkiksi kävin tuossa viikonloppuna Luxemburgissa, niin siellä on aivan huikean monimuotoiset puistot ja penkereet. Ja se on ihan erinäköinen kuin joku vanha-aikainen puutarha. Että mä niin kuin ajattelin, että siellä tuolla on heinät ja kaikki kyllä ihan kaupunkilaisille ja kuntalaisille siihen, että varmasti siellä on ajateltu tätä asiaa esimerkkinä. Ja me luontopohjaisesti just niin kuin ilmastonmuutoksen sopeutumiseen, että yhdistyy tavallaan se ilmastonmuutos, luonnon monimuotoisuus. Eli siinä kun koitetaan sopeutua ilmastonmuutokseen, niin käytetään tätä luontopohjaisia ratkaisuja erilaisia siellä. Mikko nopeasti siitä vielä. Pari kommenttia, eli kun mietitään tätä näin, mitä voidaan oppia ilmastonmuutokseen vaikuttamisesta, niin yksi merkittävä rahanlähde on, Sitra on heittänyt valtavan määrän julkista rahaa nimenomaan ilmastoon ja myös kiertotalouteen. Mutta tavallaan samantyyppinen investointi, kymmeniä miljoonia luonnon monimuotoisuuteen, näkyisi nopeasti ja epämuodollisesti tällä puolella myös. Kyllä, tätä on Sitralle koetettu viedä, kyllä. Ja eikä toinen asia vielä tästä näistä luontopohjaisista ratkaisuista, nimenomaan niitä on myös yritysmaailmalla kehitteillä, ja niitä on tarjottu tällaista green infrastructure-tyyppistä
toimintaa esimerkiksi rakennusalalle, jossa sinänsä valitettavasti toimitusjohtajat totesivat, että heitä kiinnostaa vielä toistaiseksi enemmän betoninen infrastruktuuri. mutta siinä on kasvumahdollisuus kyllä olemassa. Kiitos. Siellä oli niin paljon kysymyksiä. Mennään. Auli, saatko kiinni, mikä oli? Siellä takana oli, joo kyllä. Niin nyt otetaan tosi napakasti, niin kaikki ehtii vielä, jos lyhyet kysymykset ja vastaukset. Kiitos. Mä oon Eeva Kuuluvainen. Täällä paikallinen toimija, kansallinen kaupunkipuisto Helsinkiin verkostosta. Mä vaan kiitän sitä, että tuli tämä kuntataso mukaan. Tähän lähti siitä musertavasta tiedosta tuolta globaalilta, niin kuin globaalista mittakaavasta. Mutta mä oikeastaan sanoisin, että tämä kansallinen kaupunkipuisto Helsinki on hirveän hyvä esimerkki siitä, mitä me ajetaan Helsinkiin, jossa on suuri uhka se, että rakentaminen on liian nopeaa ja se tuhoaa sellaista, mitä ei koskaan takaisin saada. Mutta täällä on paljon helsinkiläisiä, varmaan osa asuu Helsingissä, niin ja oikeastaan panelisteltakin kysyisin, että miten te vaikutatte tällaisiin paikallisiin juttuihin? Ja katsotaan, otetaan tuossa tosiaan vielä kolme, mutta jos teillä on jotain, tämä oli hyvä kommenttina, mutta haluatteko nopeasti jotain ihan omaa konkreettista? Joo, otetaan Liisa Rovender tähän. No esimerkiksi me paikallisesti järjestetään kuntalaisille erilaisia talkooleireja liittyen esimerkiksi vieraslajien torjuntaan yhdessä ihoallergia- ja astmaliiton kanssa ympäri Suomea. Tai sitten näitä uhanalaisten biotyyppien ennallistamiseen liittyviä leirejä, joissa otetaan kaupunkilaisia mukaan ja kuntalaisia mukaan. Sitten me ollaan tosi aktiivisia kouluissa. Eli meillä on luonnonlähettiläitä ympäri Suomea eri kouluissa, johon tarjoamme kouluille tämmöisiä opettajille paketteja siitä, että tämmöisiä nimenomaan niin kuin monimuotoisuuteen liittyvää opetusmateriaalia. Ja sitten me ollaan tuotettu vielä kouluille tämmöisiä niin kuin vesiekologian tutkimiseen liittyviä materiaaleja. Eli meidän luonnonlähettiläitä, missä tahansa Suomea, niin heihin ottamalla yhteyttä niin kuin oman alueen lähellä olevan luonnonlähettilääseen, niin meidän niin henkilöstö tulee sitten, nämä vapaaehtoiset tulee sitten kouluihin antaa tätä opetusta. Kiitos. Nyt mä vaan annan nyt muiden vastata. Mä haluan, että yleisökin pääsee ääni. Otetaan sieltä takaa. Siellä oli vielä. Anteeksi, oli siellä pitkään viitti. Meillä oli tämä 5 minuuttia aikaa, niin siksi nyt ei kaikki pääse. Joo, mulla on ehkä liian iso kysymys, mutta katsotaan. Niina Nygren, Tampereen yliopistosta ympäristöpolitiikan opettaja ja tutkija. Mä olisin halunnut tänään kuulla Ville ja tulevaisuuden visioita, että miltä näyttää sellainen suomalainen yhteiskunta, jossa biodiversiteetti ei vähenisi enää, eikä myöskään aiheutettaisi sitä ulkomailla. Taisi varmaan seuraava seminaarin aihe, mutta haluanko paneeli rohkeasti heittää tähän, kuka kommentoi. Nyt Liisa on aktiivisia. Hyvä, tämä Liisa Pietola. Niin, miltä näyttäisi? Meillä olisi tosiaan vihreyttä paljon ja annettaisi maan kasvaa ja huolehdittaisi maan tuottavuudesta, mutta toisaalta sitten niin meillä olisi näitä reuna-alueita ja meillä olisi hyvä elää, koska me tiedämme, että me pysyisimme luonnon kantokyvyn rajoissa ja se toisi sitä onnellisuutta. Se oli niin napakka. Toinen Liisa saa jatkaa vielä siitä. Joo, no mä otan sitten globaalin näkökulman. Eli että yksi meidän konkreettinen keino on se, että me oikeasti ollaan myöskin aktiivisia tuolla kehitysyhteistyössä ja lisätään kehitysyhteistyömäärärahat siihen, mikä ollaan luvattu 0,7%. Ja sitä kautta osaltaan vaikutetaan siihen, että mitä tuolla eteläisellä pallonpuoliskolla köyhillä alueella tapahtuu. Kiitos. Nämä on hyvin täydessä toisiaan nämä vastaukset. Onkohan meillä viimeinen kysymys siellä Saija takarivissä? Joo, moikka kaikille. Mä oon Saija Kuusela Suomen ympäristökeskuksesta IBC Carbon-hankkeesta. Mä haluan myös kiittää tästä kuntatason mukaan tuomisesta ja kun kysyit työkaluja, niin voin vaan mainostaa, että työkaluja on ja teemme parhaillaan sellaisia analyysejä muun muassa Uudenmaan alueelle, jossa huomioitaisiin nimenomaan maankäytössä sekä ilmastonmuutoksen torjuminen että monimuotoisuuden turvaaminen ja tällaiset paikkatietoon pohjautuvat ratkaisut, niin pyritään kyllä tuomaan myös kuntatason päättäjille käyttöön, että tällaisen haluan vaan mainita, että hyvä, että toit tämänkin tason esille. Mutta kyllä kaiken kaikkiaan niin kuin itseäni, ja myöskin tietysti Metso-ohjelma on kuntien käytössä edelleen, itseäni niin kuin eniten kiinnostaisi tähän loppuun vaan tämä meidän niin kuin nämä kansainväliset ja kansalliset sitoumukset, biodiversiteettistrategiat ja nämä, jotka kohta tulee niin kuin elinkaarensa päähän, kun 2020 lähestyy, että voisiko vielä niin kuin ministeriötasolta pyytää loppukommenttia siitä, että mitenkä me saadaan edistettyä meidän biodiversiteettistrategiaa näiden tosi uhkaavien tietojen valossa, mitä tänään on tullut.
Se voi olla, että nyt meillä ei aikataulu anna tähän myöten, mutta haluatko paneeli tähän kuitenkin, tähän kysymykseen? Liisa. Joo, kiitos. Hyvä, kun nostit tuon biodiversiteettitavoitteen esille. Niin siihen ei tulla pääsemään, mutta silti nyt ei ole se aika, että nostettaisiin kädet pystyyn ja sanotaan, että ei voi mitään tehdä, vaan me voidaan vielä ottaa loppukirja. Niin kuin tuossa äsken jo sanoin, niin nyt meidän kaikkien, me ollaan kaikki kansalaisia, me voidaan äänestää myöskin ensi keväällä sellaista hallitusta, joka sitten oikeasti lähtisi tekemään. Me vaaditaan, että kaikki mahdollinen pitää tehdä sen tavoitteen niin kuin lähemmästä tavoitetta pääsemiseksi. Ja sitten toinen, että noita tutkijoita on kuunneltava niin yrityksissä kuin politiikassa. Siis heidän viesti on tärkeä. Se on myös semmoinen, mitä me WWF:ssä tuodaan entistä voimakkaammin esille. Eli mitä tutkijat sanoo, vaikka tämän IPES-tutkijat, biodiversity-paneelin suhteen tai ilmastoasioiden suhteen. Hyvä. Ja Liisa. Joo. Mä vielä jatkan tuosta tutkimustarpeesta ja empiirisestä aineiston keruusta aluetasolla. Ja riittävän pitkällä aikavälillä ja mitattua tietoa, että kyllä me sen pohjalta me kuitenkin parannamme tätä maailmaa. Kiitos, tähän on hyvä lopettaa. Meillä on puhetta riittäisi vaikka kuinka monelle seminaarille, ympäristöjohdon foorumille on sitten hommaa jatkossakin. Minuutti, kiitos. Hyvä, että joku pitää. Haluatko Jan ja Mikko sanoa? Tässä Liisat jo vähän sanoi niin kuin loppupuheenvuoronsa, mutta Jan ja Mikko vielä terävästi loppuun. Kiitos. No, saamelaisesta näkökulmasta tämmöinen suomalainen hoitokeskeinen näkökulma on ollut vähän erikoinen, että ei luonto tarvi hoitoa, antaa olla. Ja Mikko. Kyllä perinteisellä politiikalla on merkitystä, että edelläkävijyys, jos valtio toimii johdonmukaisesti, niin myös yritysten, kuntien ja kansalaisten on helpompi toimia johdonmukaisesti. Kiitos, erittäin hyvät kiteytykset loppuun ja kiitän lämpimästi paneeli.